Joo, nyt se saatiin se takaluukku tuolta siirrettyä tänne maalaamon puolelle. Sittenhän täällä alkaa nyt se suojaaminen täältä sisäpuolelta. Ulkopuolelta se on suojattu kaikki, jota nyt sitten täältä sisäpuolelta pitää saada nämä kaikki. Eli mä maalaan vaan tästä niinku tämän osan. Samoin täällä näin. Tämän osan. Se mikä tavallaan näkyy, koska tuohon tulee muovi päälle ja tuohon tulee muovi päälle, niin tää järkeä sieltä sitä on maalata, ei mitään järkeä. Niin tässä nyt aletaan suojaamaan kaikki mahdollinen täältä suojattaa ja mitä vaan pystyttää. Tietenkin nuo piuhat pitää jotenkin suojata kans, mutta se on sitten se, tässä huomaan miten ne suojattaa siitä. Itse sinne pohjamaali alle. Nyt tulee vähän erilaisempi pohjamaali mitä tuohon toiseen oveen tonne sisäpuolelle, mutta muuten ihan sama periaate. Eli se vetää sisäpuolelle vielä semmoisella 1K pohjamaali spraylle. Nyt tuolla on harmaata, niin tuohon tulee, oliko se punerta vaan. Mutta sitten taas hinkkamaali ja hionta pohjamaali, niin se tulee samanlainen tuosta, mitä sitten ruiskun päälle tässä illan päälle pitää ruveta vielä. Ja minäpä jatkan. Joo, tämmöstä väliraportin tynkää tähän. Nyt täällä on jo suojausta aloitettu, että siellä menee teippirajaa tuolla ja tuosta noin ja no ja nyt sitten aletaan pistää tätä muovipussia tuohon ihmettelemään ja tsiikailemaan sitä siihen ja sitten kohtahan sitä ei varmaan mene kuin joku 15-20 minuuttia, niin sitten pääsee maalin päälle ja sitten se saa siinä muutaman tunnin kuivua ja sitten illan päälle vielä sitten toinen puoli ja nyt se on nyt vaan kääntää ja putsaa, niin se on sillä selvä. Joo, nyt se olisi saatu sitten niinku suojattua tämä tästä. Eli nyt seuraavaksi alkaa sitten se, että no tietenkin tästä vielä pitää nämä suojata, joo. Nämähän mä unohdin, perkele. Joo, mutta melkein valmista. Sitten pääsee putsailee ja laittaa maalin päälle. Kyllä se on. Hyvä sitä tulee, kun se maa. Joo, mutta vielä nuo natsat tuosta teippiin ja sitten sitten alkaa maalaaminen. Joo! Nyt se on ollut taas tämä tältä kuivunut. Tämän värinen oli se pohjamaali, mikä tähän tuli nyt veettyä. On yhteen sopiva. Kuivuu nopeasti ja näin edespäin. Nyt se on sitten ajatuksena se, että pitää kääntää tää kontti toistepäin. Sitten tehdä alkaa tekemään maalit. Laita kompura päälle, alkaa maalaushommia. No mäpä nyt käännän tän toistepäin. Tosta tuo sydämi. Sitten tietenkin porukka kyselee, että mitä se oli se pohjamaali, niin tämmöstä vurttilaista. Pystyy maalaamaan yhteen sopiva maalien kanssa ja näin edespäin, että semmoista se on. Joo. Nyt se tuli käännettyä toistepäin. Tonne pitää jotkut apukalikat pistää tonne nui. Tai joku, varmaan tuo vanerin palanen tuolta laittaa. Taisi olla vaan kyllä vähän ohuempi omasta mielestä. Tai siis ei ohuempi, vaan sillä mietin sitä, että huomaamattomampi. Onko mulla täällä? Mulla tällä hetkellä on. Ei oikein oo muuta siihen. No, ei voi mitään.
Joo. No noin mä sen meinasin siihen jättää. Ei voi mitään. Se tulee semmonen millainen sitä tulee. Joo, oli ensimmäisenä mä vien Pohjanmaalle näihin missä on nämä pakkelit. Bakkelit täällä. Bakkelikohat. Ja sitten no nyt ihan ensimmäisenä otetaan se silikoni. Ja nyt putsattaan se. Putsattaan. Mihin mä tuossa? Tuossa alla silikonien puhdistusaineen. Joo. Eikä siinä lähetäpä sinne talliin päin. Ja maalit on messissä ja sitä rataa. Että tonne nyt ei haittaa, kun tonne jää valo päälle. Otettapa kengät tosta jalkaan. Kengät tosta jalkaan ja sitten pitää hakea ne avaimet, että päästään sinne talliin. Täällä on mukavasti lämpöä jo. Lämpöä täällä jo. Ottapa valot päälle. Joo, mä pahaan ne maalit tosta sisältä ja ollaanpa se sitten kuulu. Joo, nyt tästä ollaan taas täällä tallissa ja tästä pitäis alkaa sitten maaluuhommi. On käyty tuttavaa hyväksymässä asiat ja lämpötilaakin on täällä reilus melkein 20 astetta. Ainut mistä se sanoi, niin nämä teipit oli vähän sillä, että ne pitää sitä kuulemma vähän niinku fiksata paremmin. Mutta ei tässä niinku sillä muuta haetaan terävää mattopuukkoa ja oikein varovasti sitä pikkuset teipit otetaan sitä pois. Ja sitten otetaan se
Joo. Kyllä se nyt alkaa olla. Eli nyt sieltä vetään putsaus vielä. Sitten pikaseen. Sitten maalit päälle ja homma rokkaa. Pitää alkaa lähteä kattoo sitä putsausainetta, että onko se mulla täällä vai jäikö se mulla sisällä. Tossa nyt on tenneri. Silikon, siinä se on. Sitten akrylviller. Ja sit itse pohjamaali on tässä. Joo. Eli suosittelen aina, että kumihanskat käteen joka hommas, kun aletaan maalien kanssa leikkimään. Ja kannattaa olla niitä kumihanskoja aika pirun paljon. Ja otetaan tämä silikoonipuhdistusmömmö ja itään pabrurulla, eli tuossahan se on. Täällä on taas tämmöstä paskasta, pitää yrittää kerätä tälle päivään käyttää tallissa siivoustuokios. Siivoustuokio ja pitää pistää kans sitten tilaukseen putelli lisää. Nyt avastaan purkki. No ja sitten täältä aletaan näin putsailemaan. Aina koko ajan vaan tarttua toi. Täällä sitä vaan näin putsottaa. Joka paikasta vaan. Mistä vaan keksitään. Eli ensimmäisenä mä maalaan joka ikisessä, missä on pakkeli ja niihin ensimmäiset vedot ja Joo, sepä tuli nyt maalattua ja mä käydäänpä ihmettelemässä. Tommonen siitä nyt tuli. Omasta mielestä tuli amatöörimaalajaksi ihan jees. No, saasin kuivua nyt vielä parisen tuntia lähtee viemään nuo maalit ja pelit ja vehkeet tonne sisälle. Näin edespäin, niin. Mutta ollapa kuulu.